Nyt 10 uutiset, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Mussa. The Rasmus veti salin täyteen brittinuorisoa Manchesterissa. Suomalaisen kevyen musiikin maailmanvalloitus jatkuu. Ehkä kovimmassa nousussa on tällä hetkellä The Rasmus, jonka levy on myynyt Britanniassa erittäin hyvin. Yhtye on ollut 2 viikolla singlelistan kärkisijoilla ja albumilistan 10. Toimittajamme oli mukana seuraamassa yhtyeen matkaa kohti Lontoota. Britannian kiertueensa tänään Lontooseen päättävä Rasmus on saarivaltakunnassa juuri nyt kuuma nimi. Nämä fanit Manchesterissa jonottivat tuntikausia päästäkseen lavan eteen lähelle idoleitaan. Brilliant! I love the lead singer. He's so fit. It's very good. Amazing musicians. They play really well live. Suomessa jo viime vuonna julkaistu Dead Letters on toista viikkoa Britannian albumilistalla sijalla 10. Suoritus, johon yksikään suomalaisartisti ei aiemmin ole pystynyt. Sinkkuhitti In The Shadows on tällä viikolla sijalla 5. Me ollaan ihan uusi bändi täällä ja ihmiset on tosi innoissaan. Ne ei oikein tiedä, miten suhtautuisi orkesteriin. Ja pari biisiä yleensä kestää, jengi on silleen, että mitä tapahtuu. Ja sitten on ollut älyttömän energistä meininkiä, että suorastaan väkivaltaista yleisöä välillä. Entä milloin Rasmukselle oli selvää, että tällä kertaa heillä on käsissään erityisen tarttuva kappale? Mä muistan Tanskassa semmoisen tapahtuman, että me istuttiin jossain puistokahvilassa siinä ja juotiin kahvia. Semmoinen koditon todella huonon näköinen äijä nousee jostain puskasta ja laulaa sitä hyvä kun pysyy pystyssä. Et siinä vaiheessa me oltiin, että okei, että tässä on hitti kyseessä. Rasmus on tämän viikon Britannian kiertueellaan soittanut täysille saleille joka ilta. Ja menestys levylistoilla on ylittänyt kaikkien aikaisempien suomalaisyhtyeiden saavutukset. Yhtyeen seuraava haaste onkin valloittaa Amerikan markkinat. Kaksi päällä ei tietenkään ajeta. Ei tietenkään. Näin. No niin, me lähdetään pyöräilemään kotiin ja tilalle tulee Antti Haajanen. Autolla mielu. Urheilu joka tapauksessa. Näkemiin.